Moi. Nyt on perjantai ja kello on noin 15.30. Ja tähän alkuun kerron, että toihan on mielettömän suosittu toi Barbie-leffa ja mun yksi kaveri kävi äskettäin sitä katsomassa. Siitä tuli mieleen se kysymys, että tiedättekö, harrastaako Barbie seksiä? Oikea vastaus on tietysti, ken tietää. Sitten vakavammat asiat. Nyt Venäjä on keksinyt väittää, että Puola ja Suomi uhkaa Venäjän turvallisuutta. Mistä ne keksii näitä kaikkia valheita? Mä oon miettinyt sitä, että, ja nyt en tarkoita niitä peräkyljen mummoja, vaan ihan fiksuja ihmisiä Pietarissa, Moskovassa, että uskooks ne näitä Putinin ja sen hallinnon valheita? Ja aika moni tuntuu kannattavan Venäjän hyökkäyssotaa, murhaamista, sotarikoksia Ukrainassa. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, ettei ne oikeasti usko näitä Venäjän valtaapitäviä valheita, mutta jotta ne voi itselleen myydä sen sodan kannattamisen, niin ne on uskovinaan niihin valheisiin. Ja ne haluaa uskoa, koska tämä kiihko kansallismielisyys myy hyvin, eli ne haluaa tukea oman maansa täysin laitonta, häikäilemätöntä hyökkäyssotaa naapurimaataan vastaan. Sitten päivän teemoihin. Ruotsissa ja Tanskassa poltetaan koraaneja sillä seurauksella, että ruotsalaiset ja tanskalaiset ovat tällä hetkellä aidosti huolissaan turvallisuudestaan, eli siitä, iskevätkö ääri-islamistiset terroristit heidän kimppuunsa joko ihan täällä Pohjolassa tai sitten esimerkiksi turistien kimppuun tuolla Lähi-idän maissa. Miksei Suomessa polteta Korania eikä muita pyhiä kirjoja? No siksi, että meillä on rikoslain 17-luvun 10 pykälässä sellainen rikos kuin uskonrauhan rikkominen ja Koranin tai Raamatun polttaminen mielenosoituksessa olisi tämän lain vastainen teko. No tietysti tätä uskonrauhan rikkomispykälää on vaadittu kumottavaksi. Se on kuulemma vanhentunut ja se on kuulemma sananvapautta rajoittava. Ja vaatioina on tietysti ollut esimerkiksi oikeustieteen professoreita. Tätä kumoamista ovat kannattaneet perussuomalaiset, mä en tiedä haluuko ne, että Suomessakin poltettaisiin koraaneja, ja vihreät. Miksi vihreät? No niiden mielestä varmaan on hirveän edistyksellistä, että vaaditaan tämmöinen uskonnollisia, syviä vakaumuksia, tunteita loukkaamiselta suojaava pykälä kumottavaksi. Ja tietysti kun edistykselliset oikeustieteen proffatkin on tätä mieltä, niin tietysti vihreät siellä mukana kuorossa. Rasismikeskustelu jatkuu. Viime torstain A-studiossa toimittaja kysyi kokoomuksen Mari-Leena Talvitieltä, että mitä konkreettista voitaisiin hallituksessa eduskunnassa tehdä rasismin torjumiseksi. Edustaja Talvitie viittasi monin käytännön tilanteisiin, miten kouluissa ja vaikkapa joukkoliikenteessä me kaikki voisimme toimia rasismia vastaan. No, tämä vastaus ei toimittajalle kelvannut, piti olla konkretiaa. Ja kun ei tämän enempää konkretiaa siinä keskustelussa tullut esiin, niin Mari-Leena Talvitie sai paljon kritiikkiä sitten muun muassa Iltalehdessä. Hallituksella on työryhmä, joka valmistelee tiedonantoa syyskuun alkuun tästä teemasta. Ja tässä työryhmässä oli kuultavana myös yhdenvertaisuusvaltuutettu. Toivottavasti siellä on ollut myös riittävästi kuultavina niitä ihmisiä ja järjestöjä, jotka omakohtaisesti tuntevat tämän käytännön ja arjen rasismin. Mutta yhdenvertaisuusvaltuutettu oli tärkeä kuultava, koska hän on tässä teemassa
vahva asiantuntija ja koska hän on ainakin julkisuudesta päätellen nostanut itsensä tällaisen rasismin vastaisen työn etulinjaan, ainakin mitä julkisen sektorin virkamiehiin tulee. No mitäs konkreettista tämä yhdenvertaisuusvaltuutettu esitti tälle työryhmälle, mitä pitäisi tehdä rasismin torjumiseksi ja vähentämiseksi Suomessa? Aihehan on tosi tärkeä. Tiedättekö, tämä yhdenvertaisuusvaltuutetun lausunto on täydellinen pettymys. Sanoisin, että se on pohjanoteraus yhdenvertaisuusvaltuutetulta. Nimittäin tämä lausunto, 3,5 liuskaa, ei sisällä mitään konkreettista rasismin ehkäisemiseksi, torjumiseksi, vähentämiseksi Suomessa. Tämä on lähinnä yleistä uubaduubaa tästä sinänsä tärkeästä aiheesta. Annanpa muutaman näytteen. Sitaatti. Rasismi on merkittävä yhteiskunnan ongelma Suomessa. Seuraava sitaatti. Rasismia, olipa se tahatonta tai tahallista, on torjuttava. Seuraava sitaatti. Valtionjohdon on toimittava suoraselkäisesti ja tinkimättömästi rasismia vastaan. Seuraava sitaatti. Puututaan vihapuheeseen systemaattisella toiminnalla ja yhteistyöllä. Seuraava sitaatti. Antirasistisen työn tärkeitä elementtejä ovat oman toiminnan ja toimintaympäristön arviointi, suunnitelmallisuus sekä toteutuksessa toimijoiden osaamisen ja toimintaprosessien kehittäminen. Ja vielä yksi sitaatti. Yhdenvertaisuusvaltuutettu odottaa hallitukselta sitoutumista tehokkaisiin toimiin yhdenvertaisuuden edistämiseksi. Että sillain. Mä en lue koko tätä lausuntoa, mutta jokainen voi käydä yhdenvertaisuusvaltuutetun sivuilla ja omakohtaisesti todeta, että se mitä sanoin tästä lausunnosta on totisinta totta. No, kuitenkin yhdenvertaisuusvaltuutettu ollessaan siellä työryhmässä kuultavana sanoi, että hän on hallitusneuvottelujen yhteydessä jättänyt tähän asiaan koskevan dokumentin ja hän viittasi siihen. Niin mä ajattelin, että okei, että tästä toisesta paperista sitten löytyy niitä yhdenvertaisuusvaltuutetun konkreettisia ehdotuksia siitä, miten Suomessa hallituksen, eduskunnan, hallinnon toimin voitaisiin torjua ja kitkeä rasismia. Arvatkaa löytykö. Täällä on erittäin hyvää tutkimustietoa siitä, miten paljon Suomessa on rasismia ja mitä kaikkia mahdollisia kielteisiä vaikutuksia tällä ilmiöllä valitettavasti on. Täällä on rasismi heikentää sisäisturvallisuutta, rasismi heikentää luottamusta viranomaisiin, vaikeuttaa kouluttautumista, työllistymistä ja täällä on edelleen, että rasismi heikentää mielenterveyttä ja edelleen rasismin torjuminen on Suomen velvollisuus ja niin edelleen. Tässä lausunnossa, joka myös löytyy yhdenvertaisuusvaltuutetun sivuilta ja johon hän viittasi tuossa äsken mainitussa lausunnossa ollessaan tuon työryhmän kuultavana, ei tästä tärkeästä asiasta ole ensimmäistäkään konkreettista ehdotusta, miten rasismia voitaisiin kitkeä ja torjua. On se hyvä, että meillä on näitä erilaisia asiantuntijavaltuutettuja niin, että päät kolisee, mutta vielä parempi olisi, jos niillä olisi esittää konkreettisia keinoja tämän tärkeän teeman ympärillä. Ehkä se nyt pitää sanoa, että on tässä lausunnossa yksi kohta, jota voidaan pitää konkreettisena, siis siinä, minkä hän työryhmässä esitti. Täällä nimittäin hän ehdottaa, että kouluissa olisi tiedossa tällainen vastuuhenkilö, jolla on osaamista ja valtuuksia ennaltaehkäistä ja puuttua rasismiin. Ja että myös opettajia ja varhaiskasvatuksen opettajia koulutettaisiin tämmöisellä koulutuskokonaisuudella tämän teeman tunnistamiseen ja opettamiseen. Tämä on hyvä ehdotus ja tämä ei koske pelkästään rasismia. Mun mielestä kaikki näistä kiusaamista, joita kouluissa on aivan liikaa, niin voitaisiin yrittää torjua sillä, että siellä olisi yhdessä sovittu vastuuhenkilö, jolle nämä asiat kuuluvat ja jolla on oikeus pyrkiä ennaltaehkäisemään ja sovittelemaan niin, että ilmiön voidaan heti puuttua. Ei ole helppoa tehdä konkreettisia ehdotuksia tämän
ikävän ja jopa inhottavan ilmiön torjumiseksi, joka on syvällä tuolla rakenteissa, ihmisten mielikuvissa ja ihmisten näkemyksissä. Mutta minä nyt kuitenkin ehdotan jotain konkreettista. Tunnetuin rasistinen symboli maailmassa historiallisesti on natsien hakaristi. Minä ehdotan, että Suomessa kielletään hakaristi. En halua nähdä hakaristilippujen rivistössä heiluvan Siltasaaren kadulla. Se, jos mikä, on rasistinen symboli ja se on eräänlaista rasismia niiden heiluttaminen. Totta kai laissa, kun on kyse sananvapauden rajoittamista, pitää olla tarkka niin kuin aina. Ja on selvää, että erilainen tutkimusmuseo, taiteen jotkut kehykset ei tietysti kuulu, ei kuulu jotkut hakaristin ikivanhat muut käyttötavat, vaan puhun natsien hakaristisymbolien kieltämisestä. Totta kai samalla pitää kieltää kommunismin symbolit. Se on itsestään selvää, koska natsit murhasivat miljoonia, kommunistit murhasivat miljoonia. Kommunistien motiivit ei ollut samalla tavalla rasistisia, mutta kun puhutaan yhdenvertaisuudesta, syrjimättömyydestä, suvaitsevaisuudesta, niin kaikkia tätä vastaan kommunistit ja kommunismi toimi. Eli kielletään natsisymbolit, kielletään kommunismisymbolit, siis sirppi ja vasara ristissä Suomessa. Siinä on konkreettinen ehdotus. Tulin tähän puhuakseni vielä poliittisia lakkoja vastaan, mutta kuulin, että nyt on mennyt jo yli 10 minuuttia. Eli kiitos kaikille teille, jotka olette jaksaneet pysyä mukana. Palataan niihin poliittisiin lakkoihin sitten ensi kerralla. Moikka!